Missä sitä sitten näkee osa hukkuu jo? Se mitään. Niin. Tässä on niinku... Oletko katsonut kaikki Walking Dead-kaudet ja luulet tietäväsi zombeista kaiken? Kuka kuolee ennen väliaikaa? Ovatko kilpikonnat ikuisia? Älä jää kotiin maatumaan, vaan tule seuraamaan eloisaa musikaalia ja notkeaa improvisaatiota Konduksen 10. speksiin. Konduksen speksin esitykset Gloriassa, Pikkuroballa 23-27. helmikuuta. Lippuja saat Tiketistä! Ja Lisäksi voit ostaa niitä kampuslipun myynneistä Minervassa seuraavan kerran 5. helmikuuta. Kaikki tarvittava tieto löytyy Konduksen Speksin nettisivuilta ja lisäksi Facebookista, Twitteristä ja Instagramista.